7. kerta nyt taitaa olla. Joo, niin meillä on aiheena tässä niin merenkulku ja luotsaus, mutta sen kummemmin ei ole tätä jäsennelty, koska tämä on nimenomaan tämä juttutupa. Jokainen voi kertoa omia muistojaan näistä aiheista ja esittää kysymyksiä ja niin edelleen. Mä ajattelin sillä lailla, että kuitenkin vähän, että voitaisiin ehkä ekaksi puhua luotsauksesta ja ihan ei välttämättä ollenkaan penkoa sitä hirveän pitkälle menevää historiaa, vaan enemmänkin just näitä viime vuosikymmeniä, tai sanotaan niin toisen maailmansodan aikaa ja sotien jälkeistä aikaa. Ja just täällä oli myös suomalaisen Pena ja Pellervon tytär, muitakin, jotka itse on vielä 40-luvulla, 50-luvulla elänyt ja asunut täällä ja nähnyt ihan omakohtaisesti ne luotsauksen viimeiset vaiheet. Se olisi aika kiinnostavaa tietää, koska se homma loppui 61. Ja silloin koko tämä kylätoimintakin hiipui niin aika vahvasti. Se 60-luku oli aika hiljaista. 70-luvulla sitten tapahtui varsinainen kyläkuolema. Mutta jos siihen luotsaukseen mentäisiin nyt sitten voisit sä Pena muistella jotain semmoista, kun te olette tänne tullut vuonna 1942, että mitä täällä oikein silloin oli ja eikö isästä tullut luotsi oppilas silloin? Lähdettäisiin vaikka sieltä liikkeelle, niin se voi synnyttää paljon muisteluita. Kahdesta vai? Vaikka siitä. Voiko vähän? Vai ihan mistä tahansa. Ihan joo. Nopeasti. Kyllä, muustakin. Tuossa Korjuksen Jaskan kirjassa, niin siinä on maininta, että Kuorsalossa on aloitettu luotsaustoimintaa niin joskus 1600-luvun lopulla. Joo. Ja nämä luotsisuvut oli siparit, lommit, korjukset, korjuslommi ja arvilommi. Sitten niemelät, hyötikit, mäkelät, niin niistä suvuista ei ollut luotsia ollenkaan. Ne oli taloudellisia lähestulkoon kaikki. Joo. Mutta sitten edellä mainitut, niin niistä suvuista oli Korson luotsit ja etupäässä oli nämä luotsivanhemmat oli siparin suvusta. Joo. Tuossa siparin, tämä vanha Eero on viimeinen kuorsalolainen luotsivanhin. Ja sitten hänen isänsä oli luotsivanhin, Anton sipari ja sitten vielä isoisä. Niin, en muista mikä hänen nimensä etunimi oli. Niin oli luotsivanhi ja sitten näitä ellalaisia oli luotsivanhimpana. Mutta siis pääpainotteisesti oli nämä siparinimiset ihmiset, niin oli luotsivanhimpana. Vastasi aseman toiminnasta ja niin päin pois. Ja nämä luotsiasemat, niin se luultavasti se on alkanut Viron vuorolla luotsien niin täystyshommat ja sitä ei oikein pysty sanomaan, että kuinka aikaisen se on alkanut. Mutta sitä käytettiin vielä Viron vuonna 1800-luvun puolivälissä suurin piirtein. Että esimerkiksi niin Vekaniemen luotsiasema ja Virranvuoren luotsiasema oli yhtä aikaa käytössä jonkun aikaa. Ja sitten Virranvuori lopetettiin ja tämä Vekaniemen asema rakennettiin muistaakseni, olisiko se 1859. Ja se purettiin 1926 Siparin Vihtori tuosta Vekasta hoiti sen homman ja Kalja silloin seilasi sen tuonne Orrenluntiin ja se on siellä parasta aikaa, se on sen luotsiasema niin kuin siellä sisällä se vanha asema. Sinne ympärille on rakennettu lisää tilaa. Joo. Ja sitten Ristiämän kallio tuli parikymmentä vuotta myöhemmin, 1979 pyöreästi, niin Ristiämän ja sen kohtalo oli talvisodan ensimmäinen päivä. Ryssän palopommi osui siihen ja se paloi ihan kivijalkaa myöten. Tämä on vuosi 39. Ja sitten
siinä Ristiemen rannassa, siinä oli tällainen aallonmurtaja laituri ja liiterin rakennus, jossa oli luotsarina puita. Niin ne luotsit muutti siihen liiteriin, sitten kutsuttiinkin liiteriksi sitten sinä aikana, kun se oli toiminnassa. Ja sitä mä muistan, mäkin kävin monta kertaa sen isän kanssa, niin se on sellainen pinkopahvi niin kuin sisustettu se. Ja sitten siellä oli heinälaatta voi keittää. Hyvin askeettinen ja vaatimaton. Ja siitä tapahtui luotsaus. Ja siihen aikaan niin oli Somerin vene oli lainana täällä Kuorsalon luotseille. Ja kun oli vähän tuulista, niin menivät sillä veneellä, siis moottoriveneellä, mutta jos oli kaunis-ilma, niin luotsi vietiin soutamalla laivalle ja toinen, toi laiva niin kuin siihen Ristiemen asti, niin se tuli tällä venemiehen kanssa sitten Kuorsalon tähän Ristiemen rantaan. Ja laivat tuli, jos ne tuli idästä, niin Suurhaudeniemen sitä väylää pitkin ja tähän Ristiemen Länsreimerin vähän sinne itäpuolelle, siellä oli riittävästi vettä, niin siinä se käänsi niin kuin keulan tuonne kohti Musholmaa, Tammion Musholmaa. Se väylä tuli siitä tuolla varsinaisella väylällä, niin se Pohjanreimerin täältä idän puolelta, siinä oli paljon vettä. Ja sitten kääntyi tänne normaalille väylälle. Ja taas päinvastoin, jos tuli lännestä, niin päinvastoin se kierros tehtiin. Ja siinä olivat vuoteen 1943 ja sitten siirtyivät tämän Pitkälniemelle, valmistui vuonna 1943, oli kaikki loppuvuotta kun valmistui, mutta sitten kun viimeinen sotakesä, kun Ryssan koneet jaloi tästä Kuorsalon päällä jatkuvasti, niin Ruotsit muutti Enkeliniemeen. Enkkeli huomasi koko 44 kesä siihen asti, kunnes sota päättyi syyskuussa. Ja silloin niitä veneitä oli Pitkäpaaren vene ja sitten oli Loviisan vene, se oli Rautaville. Mutta se ei ollut paljon käytössä, se oli Rinkkulinpohjassa Aukkurissa melkein koko sen ajan, kun se Kuorsalos oli. Ja se oli lähinnä niin kuin kun tuli jäätä, niin sillä oli sitten niin kuin menty laivaa, koska sodan jälkeisen talvena, niin kahtena talvena, niin ympäri vuoden tämä väylät oli käytössä. Ja sitten kun sota loppui, niin sitten nämä ruotsit muutti Pitkälniemelle ja välittömästi kun oli rauhanehdot lyöty pöytään, niin Ryssan laivat kulki tuolta Lavansaaresta, siellä oli Miinosta raivotet, vapaaksi raivattu yksi väylä tuli Suomen rannikolle ja se tuli tuolta Lavansaaresta tänne katsottuna niin Ulkotammion itäpuolen kautta ja sitten Räätiön tänne pohjoisen puolelle ja se väylä meni sitten niin Räätiön ja Räätiön hatun välistä ja sitten kääntyi. Siinä oli Räätiön hatun täällä lännen puolen päässä, siinä oli pitkä matala, siellä oli Pohjanreimarin lännen puolelta ja sitten käännyttiin tälle varsinaiselle Kotkan väylälle ja sieltä ne luotsattiin sitten tuonne Helsinkiin. Mutta Kuorsalon luotsit luotsasi vain Pöystön ja Pöystön luotsit jatkoi sitten siitä eteenpäin. Ja sitten päinvastoin, kun niitä tuli lännespäin, niin Pöystön luotsasi tänne Ulkotammioon ja sitten suomalaiset luotsit vei Lavansaareen. Ja siellä piti olla joutui olla niin kauan, kun seuraava laiva tuli Suomeen päin, ei kukaan tuonut takaisin niitä. Isäkin oli kerran, niin oli melkein 2 viikkoa oli siellä. Ei siis toi, että ne meni Lavansaareen, oliko se sitten sotakorvausliikennettä vai oliko se jotain venäläisiä sotalaivoja, joita vielä sitten luotsattiin? Sotakorvausliikennettä. Joo, siis minä sanoisin, että silloin alussa niin oli etupäässä oli sotalaivoja, pääpainotteisesti sukellusveneitä. Niitä oli hirveä määrä, kun niitä meni sen syksyn aikana. Niin tuonne
Helsinkiin. Joo, koska tämä oli miinoista vapaa väylä. Joo, siis tämä oli ainoa miinoista vapaa väylä. Meni Porkkalle ja siitä myös Itämerelle ja sitten sinne. Silloin syksyllä 1944. Ja sitten seuraavana keväänä niin raivattiin tämä rannikkoväylä. Ja sitten alkoi se talviliikenne kanssa, että näitä sotakorvauslaivoja meni lastissa itäpäin ja tyhjiltä takaisinpäin. Ja talvellakin, niin kun ryssähän kaappasi meiltä vähän toista sataa laivaa, kaikki parhaat merenkulkuvälineet, mitä meillä oli, muun muassa jääkarhu, jääsärkeä, paras jääsärkeä, mitä oli koko Pohjolassa, niin yhtenä, se oli varmaan 45 talvi, niin kun laivat tuli idästä päin, hirviä konvoi, niin Siparin Väinö sitä oli jääkarhus luotsina, niin se laiva tuli se on vähän Pörstingin vähän lännen puolelle, niin siellä on tilaa käytää, niin sitten siellä se käänsi ympäri ja lähti takaisin tähän auttamaan, jotka jäi, kun ne tyhjiltään tuli sen aikaisesti laivalle katsoa, niin ne toinen potkuri oli ilmassa. Että se työtyvoima oli hyvin huono. Että välillä joutuvat hinaamaan niitä ja se liikenne edistyi erittäin hitaasti talvella, mutta kuitenkin ajoivat. Ja sitten kun tämä sotatauhut saatiin loppumaan, niin sitten alkoi normaali tämä luotsaustoiminta tässä Pitkäniemen asemalla ja se oli etupäässä niitä niin sanotut kaikkoja, missä oli vaan peräkäpinet ja hyvin pieniä laivoja, sellaisia 500-600 tonnisia laivoja. Ja monit tuli suoraan Orrenkultista tänne Kuorsaloon ja sitten Maringille tai Lamilaan lastaa puutavaraa. Ja sitten kun ne lähti takaisin, niin samaan reittiin takaisin. Ja ne laivat, jotka toi jotain muuta tavaraa, esimerkiksi niin kuin Haminaan, sitten tuli tyhjältään tästä Haminan väylästä tähän Kuorsaloon ja sitten tässä vaihtui luotsi. Haminan luotsi ja pois ja Kuorsalon luotsi ja sitten joko Lamilaan tai Maringille. Ja sitten kun tuli laiva lastiin, niin sitten taas luotsimoottorin kanssa vietiin luotsi sinne laivan päälle ja ne, jotka oli täällä otti lastiin, niin ne meni kaikki Orrenkulmista ulos, ne laivat. Ja asema toiminta rupesi heikkeneen, tai se laivan liikenne rupesi heikkeneen sillä tavalla, että ei käynyt enää, kun sanotaan, että laivan viikossa, korkeinta laivan viikossa. Ja paljon luotseja oli siinä aikaan. Kuinka monta luotseja oli sitten silloin? Oli vaan laiva viikossa, eikö se aika monta? Ne veteli volvaa siellä viikolla. Se oli hyvä, että... Joo, niin sitten vuonna 1961 niin Kuorsalon luotsiaseman toiminta lakkautettiin ja niin siirtyi kaikki luotsit Haminaan. Ja eikö sun isä ollut viimeinen luotsi vanhin? Joo, täällä isäni on viimeinen Kuorsalon aseman luotsi vanhin. Että tammialainen luotsi lopetti kuorsalolaisen luotsiaseman homman. Joo, kiitos. Mä olisin mennyt vielä tuohon sodan aikaan, että siis tuo uusi Pitkäniemen luotsiasema ainakin se on 1943 siitä Lipputangon niin jalustassa, niin se rakennettiin tosiaan silloin sodan aikana, niin ketä täällä oli sit sodan aikana rakentamassa sitä? No, muistatko yhtään semmoista? Kyllä, me käytiin katsomassa, kun siellä oli oli se vierasta väkeä vai ihan vierasta väkeä, joo, kyllä. Siis ei ensimmäistäkään Kuorsalomiestä ei ollut hommissa siellä. Joo, siellä oli oikein työjohtaja ja siihen aikaan niin kirvesmies oli ammattimies eikä mikään puhunut. Entä se aallonmurtaja sitten, siis se joka on niin betonista, se varmaan, ja sitten siinä vastapäätä kun on niin tavallaan irtokivistä vähän, niin tehtiinkö se myös silloin vai vasta myöhemmin? Sillä samalla porukalla, kyllä. Joo, ja siinä oli sellainen mielenkiintoinen episodi siinä talon rakentamisessa, että kun ne sai kehikon pystyyn yhtenä viikonvaihteena, kun siihen aikaan tehtiin lauantaina vielä 2 saakka hommia ja oli kaunis kesäpäivä. Ja sitten kun ne lähti hommista pois, niin yksi timpuri oli sanonut sen työjohtajalle, että pitäisikö
vähän surrata kiinni, ettei käy vahinkoja. Niin työjohtaja oli tuomannut, että no ei ole luvannut ainakaan mitään kovia myrskyjä, mutta säätietoennusteet oli siihen aikaan sitä sun tätä, niin tuli lauantai yönä hirviä länsstormi. Ja se koko hökötys tänne idän puolelle kaatui ja sarikat oli siellä meressä. Että ne joutui rakentamaan se kehikon uudestaan. Joo. Että olisi kannattanut kuunnella timpuria ja surrata runko kiinni. Vielä siitä, menen vielä siihen naavamurtaan, joka on siellä ulkona, niin tämähän 50-luvulla oli tämmöisiä kunnan järjestämiä työttömyystöitä. Ja voi olla, että Maikku muistaa ehkä siellä, että silloin tätä aallonmurtaa ilmeisesti paikattiin. Ai hetkinen, tarkoitatko se sitä kiviaallonmurtea vai? Joo, kyllä. Se oli. Se oli niin sanottu hätäaputyönä tehtiin sitä. Ja kunta rahoitti näitä aallonmurteja, niin Tammio tehtiin samanlainen. Jaa. Ja ne oli paikkakuntalaisia, jotka teki ne. Niin, mä oon kuullut, että siellä oli saaren miehet kaikki töissä vähän 50-luvun alussa. Kyllä. Järjesti työtä. Mutta siis se Pitkäniemen se laituriaallonmurtea, niin se on niiden samojen timpureiden tekemä. Mä muistan, että mä oon ollut siellä lapsena katsomassa ja en mä nyt vielä 43, kun Maija oli veilaamassa ilmaa tuolle Kähköselle, kun se oli lukenta ja se teki sitä. Siis Niemelän Maija? Joo. Joo, just. Joo. Silloin veilattiin sitä. Joo. Että kyllä on tehty varmaan vähän. Joo, näin se on. Joo. Ja tästä Luotsasimasta vielä sen verran, että silloin kun talvisota syttyi, niin Viipurinlahdella Tuppuran luotsasema, se lakkautettiin ja sitten Pitkäpaari. Niin sieltä tuli, Pitkäpaaresta tuli niin Kantolan veljekset Usko ja Eino ja sitten Niemelän Lauri ja David ja Nurmisen Artturi. Sieltä tuli 5 miestä Pitkäpaaresta. Ja sitten Uurasta tuli Muurosen veljekset, Muurosen Ville ja Eetu. Ja sitten oli nämä Kuorsalomiehet. Tässä oli monta luotsia, mutta silloin oli paljon töitä. Laivat liikkui paljon. Ja sitten kun tämä hidastui, niin etupäässä näitä kansalaisveliksi lukuun ottamaan, niin ne meni aika paljon niin kuin Helsingin luotsiasemille hommiin nämä uuraamiehet. Ja Pitkäpaamiehet melkein kerkesi kaikki eläkkeelle täältä näin. On sellainen käsitys, että osa myös sitten määrättiin niin sanotulla lakkautuspalkalle. Saattoi olla jo. Niitä virkoja oli liikaa ja ne saa sitten palkkaa niin monta vuotta, kunnes se virka sitten. Mä tiedän, tällaista järjestelmää Suomessa siis yhdessä vaiheessa sanoisin, että siellä oli parhaimmillaan 15 miestä tuolla Pitkäniemen hommassa. Mutta Heikki, suuri käsitys. Joo, mulla ei tämä liity suoranaisesti nyt tuohon luotsaukseen, mutta ylipäätään kun aluksi tuli moottorit, niin miten polttoainejakelu hoidettiin täällä? Polttoainejakelu? Niin. Missä käytiin hakemassa polttoainetta? Mä luulen, että Mäntlahti on ollut, mutta en tiedä. Venäjä ehkä tietää. Raussin Armas hoiti aika pitkälti. Ja sieltä ostettiin aina siis 200 litran tynnyri kerrallaan. Niin tynnyrit tuotiin Saareista. Joo, kyllä. Ja moottoriveneellä kuljetettiin jo. Luotsiasemaa sitä vastoin oli oma bensa-asema. Joo, kyllä. Aivan siinä, mistä se laituri lähtee siis sieltä on, maasta ulospäin, niin siinä oli semmoinen vaja. Joo. Ja se ympäristökin, niin mä muistan sen hajun vielä, se erittäin voimakas bensiiniltä ja petrolin tuoksu tuli siitä ympäristöön. Ei varmaan nykynormit enää salli sitä. Mutta vielä siitä Enkkelin huvilasta, niin Päivi varmaan voi kertoa, että sinne huvilalle ilmeisesti asetettiin joku puhelin ja erilaisia puhelin- ja tietoliikennekaapeleita, niin onko siellä vielä teillä merkkejä näistä? On niistä merkkejä, joo, mutta ei on tietoa paremmin niistä. Periaatteessa pitää tietää, mitä ne on ollut, että pystyy niinku havaitsemaan sen, että tässä se on ollut.
Joo, joo. En mä sen tarkemmin tiedä, että lähinnä niitä huomaa sitten imuroidessa. Joo. Mitään puhelinkoneita sieltä ei mistään vintistä löytynyt? Ei. Siellähän ei semmoista vinttiä ollutkaan, koska sehän oli tavallaan, se mitä siellä vintissä on pidetty, niin siellä oli joku semmoinen kinkku tai liha, mikä ne oli. Ei siellä mun mielestä mitään. Löytyi sieltä sitten niin kuin sieltä Fyllingestä löytyi niin kuin näitä Helmi Enkelin tällaisia kirjontaohjeita ja jotain lasinpalasia. Ja sitten oli siellä joku Enkelin itsensäkin ihan semmoinen luonnos, vaan semmoinen, että se käytiin arvioittamassa tänne Veli-Matti Poikan veljen, joka on kuvapeistä ja hänen luonaan. Tämmöistä, mutta ei mitään siis tähän liittyvää. Valitettavasti. Tai ei mä ainakaan osattu tulkita. Mutta hei, luotsauksesta vielä niin muistikuvia 40-50-luvulta. Sinikalla varmaan on paljonkin. Kuljettiinko niin, että luotsimoottorihan tiettyinä päivinä ajoi Mänklahtia takaisin, mä muistan, ja sitten kuljetti näitä luotseja. Niin pystyykö niitä saarelaiset käyttämään niin tätä venettä yhdysliikettä? No silloin kun ne laittoi sitä Ruotsia Mänklahteen, niin pääsi niin takaisin. Niin ottiko se niin saarelaisia se kyytiin kanssa? No Ruotsilainen kulki silloin viimeisenä sotakesänä. Se ajoi Mänklahden ja Enkelinniemen väliin ja silloin siinä vuorisolaiset, ketkä sai tulla tänne. Eihän tänne siviilit saanut tullakaan, kun siellä oli, meidät oli evakuoitu Mänklahteen ja Vilniemelle. Ja tämä Enkeli varmaan sen takia muutettiin sinne, kun se oli jonkun sortin turvallisuuskysymys. Niin se oli siellä Mäntyjen suojassa eikä niin valkoinen maali pitkällä niemellä. Siis 110% maali, valkoiseksi maalattu talo vielä, niin joo. Mutta se ihme, niin vaikka silloin viimeisillä viikoilla, kun tässä oli hirviät ilmataistelut tässä Kuosilon päällä. Aivan kerta kaikkiaan, niin siis lentokoneita tuli ja meni Russan koneet ja suomalaisia koneita. En ensimmäistäkään pommin ei pudottanut kuin lähellekään. Ja säästi vissiin ja meinasi, että kun Suomi valloitetaan, niin jää Ruotsitupa. Ja samaten Sunnilan tehdas. Sitä ei ollut pommitettu koskaan, vaikka Tiutinen poltettiin melkein juurta jaksaa. Sunnilan tehdasalueella ei tullut yhtään pommia. Hei Marja-Liisa, eikö sulla ollut? No tämä on myöhempää aikaa, silloin kun minä olen ollut tuolla koulussa vielä, niin mä en tiedä tilattiinko se luotsivene sitä aina, mutta kyllä se kuljetti meidät hammaslääkäriin, sitten johonkin terveydenhuoltoon. Luotsien tyttärille. Joo, saaren kaikki. Ja sitten niin kirkossa käytiin. Että, ja kyllähän se meillä ainakin maksutonta oli. Meillä ainakin. Olet se Outi käynyt Ruotsilla? No kun minä en oikein muista, milloin minä en ainakaan käynyt Ruotsilla. Hammaslääkärissä. Ei, kun Ellu menee. Niin. Silkka Kammusta. Olemme ollut joskus Ruotsiveneen kyydissä, ehkä tullut tuo mantereelle tänne, mutta ei me nyt tullut kyydissä. Teillä on varmaan yksityiskyyti. Kyllä se poikin siellä on näin. Teillä on eijät hampaat ollut. Kyllä se poikia oli ainakin. Joo. No sitten tämä kiinnostaisi, että millaiset ne Ruotsin työvuorot oli? Kuinka paljonko vapaata? Miten ne oli suhteutettu? Kuinka monta ukkoa siellä piti olla samanaikaisesti? Joo, silloin kun ne joutui menemään Venäjälle, jos joutui Viipurin suuntaan menemään, niin sieltä ei päässyt takaisin, kun seuraava laiva tuli Suomeen päin. Ja silloin niillä oli 2 viikon vuorot, 2 viikkoa duunia ja 2 vapaata. Mutta sitten kun se rauhoittui, niin sitten oli viikko ja viikko. Joka on vielä. Niin on joo. Niin. Ja eikö se ole sitten joku, oli niinku tämmöinen niinku päivystäjä, joka oli kiikarit kaulassa suurin piirtein koko ajan ja sitten muut Joo, nukkua. vuoro tälleen pitivät vahtia siinä Pitkänniemellä. Toiset sai nukkua ja yksi piti aina vahtia. No yleensä niin kun tänne oli laiva tulossa, niin Haminasta hyvissä ajoin ilmoitti, että se ja se laiva on tulossa ja lähtee suurin piirtein silloin ja silloin. Ja samaten kun laiva tuli Orreklubista tähän, niin soitti sieltä tänne asemalle, että nyt on laiva tullut sinne päin.
Ja silloin ennen kuin siellä oli puhelin, meillä oli puhelin, ne soitti meille. Ja meidän piti juosta pitkälle Niemelle sanomaan. Ja muistan, Juhan kanssa kipittänyt paljon. Sitten se oli vähän rikki tai jotain. Joo. Me ollaan juostu sinne. Niin, jotain siellä on ollut, että me ollaan aika usein vissiin meissä. Joo. Koska Niekki oli juossut. Minä vuonna sinne se puhelin sitten tuli? Kyllä se on varmaan tullut heti, että mä epäilen, että se on ollut rikki, se on ollut epäkunnossa. Joo, Niin. se on varmaan jostain. Sieltä sitten minkälainen linja teille vedettiin? Joo, meille tuli se toinen linja, missä on aina meille 2 soittoa. Joo. Mäkin olen vastannut puhelimeen, että en tiedä, siellä ei ole ketään, mutta kaikki on miehet jossain, kun äiti sanoi näin. Ja sitten kun Ei isä se meni ole Ruotsi-oppilaaksi, niin, ja meillä on, Jyrkillä on se puhelin vielä vanha, niin se oli sitten se 3 soittoa, että sehän oli jo mahtavaa tekniikkaa. Että Aha, joo. siinä soitettiin. Ja se Luotsiaseman puhelin, se oli kuin Luotsivanhinnan huoneessa. Just, joo. Joo. Kyllä mä muistan 50-luvun alussa joskus, kun koko perhe mentiin sinne asemalle, niin silloin juuri Eero Sipari oli siellä Luotsin vanhimpana, niin se oli näin pitkä kaukoputki, jolla se katsoi koko ajan. Se pitkä silmä oli siellä, se täysti jatkuvasti. Meillä on vieläkin se kaukoputki. Joo. Se on meillä tavalla. Mutta mä oon yrittänyt tuolta Mikkelin maakunta-arkistosta löytää ihan viimeiseen asti näitä luotsauspäiväkirjoja, mutta niitä on aika huonosti siellä. Onko teillä kellekään jäänyt niitä ruotsipäiväkirjoja haltuun? Koska siinä on niin ihan selvästi kerrottu, että mitä aluksia on ohittanut tämän paikan ja ketkä on lähtenyt luotsaamaan niin edelleen. Ne on ihan arvokkaita. Meillä on jotain vihkoa siellä on papavihkoa, mutta Tähän liittyy se. se. Ei ainakaan koskaan tullut mitään sieltä Luotsiasemalta. Markku, mitäs? Niin, ei kun tää Luotsiaseman tavarat siirrettiin pois, Jormahan se vissiin hoiti sitten. joo, niin Ja ne on jossain tallessa ja se on vähän kiinnostanut, että me siirrettiin Haminaan, muista, ei kun Kotkaahan vissiin siirrettiin. että siellä pitäisi olla semmoinen Luotsiasemalla ollut arkisto. Niin, mutta se voi olla keskusarkistossa Helsingissäkin, että Niin. en mä usko, että Kotkassa säilytetään. Joo, mä kävin vaan mielessä, että se jäljittäisi vähän niin, miten mä Jormankaan Täytyy kanssa. kysyä Jorka, että minne hävii ne. Joo, se kiinnostaisi niin tavallaan tässä museomielessä. Mä olisin vielä heittänyt yhden jutun tuosta sodan ajalta. Niin talvisodan jälkeen niin luotsit alistettiin niin kuin merivoimien alaiseksi yksiköksi näitä rannikkoprikaatien yhteyteen. Ja yhdessä asiakirjassa mä luin, että se oli vuodelta 40, siis talvisodan jälkeen. Kuorsalossa oli silloin 7 luotsia ja niistä 2 piti kouluttaa sotaluotseiksi. Ja mä oon miettinyt, että ketkä näitä luultavasti Pellervarvomme on ollut toinen niistä. Varmasti Ja on ehkä ollut. Niemelä, Matti Niemelä on ollut se toinen. Luultavasti. Peränisä se ei ole ehkä ollut ehtinyt olla vielä. Luultavasti joo. Ja se tarkoitti sitä, että siis sotaluotseille niille opetettiin siis semmoiset väylät, mitkä ei ole merikorteissa näkyvissä, vaan ne on nimenomaan salaisia väyliä. Ja sitten oli semmoisia väyliä, että näille kavereille opetettiin, missä on miinakentät. Ne pystyi niin kuin sitten kiertämään miinakentät ja menemään niin kuin näitä nimenomaan salaisia väyliä pitkin. Mutta kyllä tuossa on Luotsit, niin sotaväylät ties kaikki. No varmasti, joo, kyllä. Mutta Tiina, hei, sulla on siellä joku Joo, valokuva. mennään nyt sitten vielä siitä 50 vuotta taaksepäin, eli 1900-luvun alkuun oletamme. Eli terveisiä kaikille meidän äitsyltä ja Eva Siparilta, ja kun minä kerroin, että täällä on juttutupa ja tämä merenkulku on aiheena, niin hän sanoi, että missä se onkaan nyt se Evertin luotsikurssikuva. No, meillähän se oli lintissä. Että ettekö työ voisi siellä puhua, että ketä kaikki on ollut kurssin, ja kertokohan kukaan Tuomolle, kun siellä teit siihen kirjaa sen luotsitoimintajutun tästä Pietarin luotsikoulusta. Joo, en mä muista, ei varmaankaan. Joo, enhän minä sanoin, että en minä osaa sanoa, eikä vaikka niissä Pellervon asioissa juteltiin puhelimeen, niin eihän minun mielestä käynyt tämmöinen. Pistät sen tietoa, että onkohan täällä teidän esi-isiä tai naapuria tai muuten hyviä juttuja.
Niin, Aaro Arvilommi hyvin nuorena. Kari sanoi just, että ei hän ole isoisää noin nuorena missään kuvassa edes nähnyt. Että... Niin, siinä on monta Kuosolaa. Joo, tai en tiedä sitten, että tämä on Pietarista. Joo. Mie en osaa sanoa nyt tarkkaa aikaa, että Evert on syntynyt 1882 ja Kaarinan isä Aaro Arvilommi 1885. 86. No, 86. Mutta se on paljon, hei, Tiina, tässä Timpiossa se on ennen vuotta 12, jolloin tämä luotsilaitos venäläistettiin. Niin yhtäkään kaveria ei tonne olisi kutsuttu enää vuonna 12. Koska nämäkin eros aika monet täältä, nämä protestilla venäläiset. Tiedättekö, oliko siellä Kellalla muita siellä luotsikoulussa? Sulla on siis 61. Niin. Venäläistä. Niin. Joo. Eikä minä tarkoita samaa kurssia, vaan yleensäkin siellä luotsikoulussa. Onhan se varmaan ollut Pietarissa. Se on luotsikoulu. Aikaisemmin kuin täällä. Joo. Niin. Äiti tuli tonne Savisilmään silloin 50-luvulla ja jututti Hietapajan Eeron, mutta onko Pipsal kertomista siitä luotsikoulusta? Tiedät siellä enemmän? En tiedä, siis sen mä tiedän, että siis Eero erosi Luotsilaitoksesta 1912 vastalausena venäläistämiselle. Niin, ja sitten itsenäistymisen jälkeen meni takaisin. Niin. Mutta tästä luotsikoulusta. Mutta mä siitä, Niin. mutta Joo. se ei ole Joo. puhunut, että se, mikä se oli sen koulu? Viipurissa ja Turussa oli Jossain, Raumalla. no niitä täällä vai Käkisalmen, mikä sen se on suorittanut. Ja No sehän silloin- sitten Se oli erilaisia sellas- väyliä siis suorittaa Joo, pätevyyksiä. joo. No sillä lailla tämä juttu meni tästä, että kun äiti tuli sinne Savisilmään, niin se jututti sit Hietapajan Eeroon, että minkälainen tämä on ollut tämä luotsikoulu. Ja sitä puhuttiin Pietarin luotsikouluun, mutta miehän en tiedä, onko se ollut siellä vai jossain muualla Niin, alaosastolla. siis, Mutta se oli venäjänkielinen ja Ei se sinne ole mennyt, jos se on venäjänkielinen. Ei mennyt. Se erotettiin Haminan suomalaisesta yhteislyseosta tuossa 1905 tai 6 sen takia, kun se ei suostunut opittelemaan venäjää. no voiko minä kertoa tämän asian? Kerro vaan. Jatka vaan. Joo, eli Hietapajan Eero on ollut sen 10 vuotta Eessoon vanhempi. Ja hän osasi kuitenkin kertoa meidän äitille tästä luotsikoulusta. Ja Eero kun Evert-Sipari on jo ajasta ikuisuuteen siirtynyt. Ja äiti on puhunut, että niin kauan kuin minä muistan, että tämä oli 2,5, tai siis Hietapajan Eeron 2,5-vuotinen luotsikoulu, missä ensimmäinen tai kevät, minä en tiedä missä kohtaa se alkoi. Mutta ensimmäinen lukukausi piti 6 tuntia joka päivä opetella venäjää. Ja sitten sen lisäksi tuli oppitunnit merenkulussa, tuvan lämmitys, peseytymiset, vaatteiden pesut. Ja sitten sen niin kuin ensimmäisen lukuvuoden jälkeen alkoi vielä enenevästi se venäjänkielinen merenkulkuoppi. Että kun minä nyt muista, kirjoitit siellä Tuomo vai oliko siellä Jaakko Koryksen kirjassa siitä, että nämä luotsit oli merimiehiä ja kalastajia, niin siksi se tuli Äiskälle mieleen, että hei, että täällä oli näitä myöitiä muita. Siksi minä kyselin, että onko ne muut käynyt, että Joo, siis nämä Arvi ja Evert alkuunhan ne on on siellä. ollut tätä, alkuun ei ollut minkäänlaista koulutusta. Joo. Mutta varmaan Ja sitten- jotenkin, jos tämä on ollut niin kuin sitä Viipurin piiriä, niin onko ne sitten laittanut, että minä en osaa sanoa yhtään varmempaa. Ja yhden kerran silloin, kun viimeksi on ollut puhetta näistä, niin oliko se nyt Vakka se valtionarkisto, että sieltä jostain ehkä Joo. pääsisi perille tarkemmin tästä luotsikoulusta, mitä se oli. Se on ihan selvitettävissä toi, se kyllä Joo. siihen löytyy asiakirjat Eli varmasti. sinulle ei ole aikaisemmin Ei, ollut. en ole Joo. koskaan käynyt niinku tutustumassa tuohon yhtään. En tiedä Joo. siitä. Mulla Kyllä on se muistikuva varmaan ollut. semmoinen toinen, missä oli nämä korkea-arvoiset Joo. herramitalit rinnassa ja sitten oli nämä 2 luotsioppilasta ja Joo. vähän valokuvaajalla, että ne on nojalle ja toiset istu hyvässä ryhdissä ja ne meni himassa. Tässä Ja Markku. niin tulee mieleen vaan kysymys, onko näitä ollut eri tapoja, kun meidän isän tiedoissa löytyy, että on ollut luotsioppilaana. Ja ei se koskaan meille selvinnyt, että mitä se on merkinnyt. Mutta että hänellä on lyhyt jakso luotsioppilaana ennen kuin lähti Kotkaan ja tullin palvelukseen.
Miten se olisi voinut sitten tapahtua? En mä tiedä, mutta jokainen, jos tuli luotsi, piti olla alkuun luotsioppilaa. Kyllä. Et se teoreettinen opetus ei riittänyt, vaan niitä piti nimenomaan oppilaana kulkea, tai siis ajaa nämä väylät läpi. Et Niin suurin on. piirtein silmät kiinnikin tiesi ja osasi mennä. Vähän niin kuin nykyisin, joka saa perämiehen tutkinnon, kapteen puhumattakaan, niin niiden pitää niin osata nämä väylät. Siis sitä laivapalvelua, meripalvelua on ihan niin monta vuotta tai päivää. Kyllä, mutta kaikki ei tarvitse tätä koulua kuitenkaan käydä. Niin, jos on ollut pulaa, niin onko otettu sopiva mies sinne. Silloin isän aikaan se oli se puolisen vuotta se oppilaan homma ja sitten kaikki reissut läpi. Ensin oli niinku mukana pätevä luotsi ja sitten vähitellen Mä muistan Ester Nieminen aikanaan kertoi mulle kanssa, että kuinka niin hänen isänsä Taavi ja Korjussaska olivat luotsioppilaita kanssa ja opiskelivat Venäjää joskus 1900-luvun alussa tai 1800-luvun lopulla. Et siinä on ollut tämmöisiä. Samoin Leena Mäkelä kertoi sitä, että Viljokin oli ollut luotsioppilas, mutta olisi pitänyt lähteä Ouluun, niin ei sitten lähde. Ja siis Vanhaalissa ei vaan, niin oli, kyllä. Että ei ole katsottu tuonne pahvin taakse, että onko siellä valokuvaamon nimeä tai nimilistori. Mutta toi mitä sä sanoit, että niin Pietarin luotsikoulu, siellä on varmaan ollut muitakin kuorsanlaisia, joita me ei tiedetä, niin täytyy ottaa selvää. Ja kaikki mun mielestä on varsinaisia konkistareita, että lähteneet täältä pienestä saaresta. Joo. Muistaakseni tämä teidän Evertsipari kävi myös sitten siis ihan toisena Puusepän koulun Viipurissa, että hän hakeutui koulutukseen, niin kuin hän oli aivan niin kuin etukäteen veneveistäjiä, mutta oli käynyt Puusepän koulutuksen Viipurissa. Joo, ja siksi vissiin sit laittoi omat piilapset. Paitsi ei. Mutta vielä luotsauksesta sen verran, että nyt tässä on tästä kesäajan luotsauksesta tai niin kuin avoveden luotsauksesta, niin miten nämä luotsit teki sitten talvella, kun tuli jäät? Oli vapaana. Se palkka juoksi muitenkin, eikö niin? Palkka oli sitten. Kyllä. Nehän teki reimarit silloin talvella. Niin, että onko se sitä reimarihommaa? Niin, maaliskuussa alkoi se korien tekeminen. Ja sitten toi olisi aika kiva kuulla vielä niin tuosta näiden reimareiden ja muiden merimerkkien asentamisesta. Et sanotaan vielä 60-70-luvulla, niin tuolla rantakalliolla näkyy näitä valkoisia, ja sanottiko se jänitsiksi vai miksi niitä valkoisia, ei mitään hanhenjätöksiä, vaan nimenomaan kalkittuja merssiä. Niin voitko vielä kertoa siitä, että miten jäät oli lähtenyt, niin sitten väylät, kuinka nämä väylät rakennettiin sinne, tai reimarit? No, siis, reimarit, valtio osti ne joltain ne reimarit, perusrungot. Ne salot. Sitten ne tuotiin tänne ja luotsit kuori ne ja maalas ja sitten tekivät korit. Ja talvella tehtiin jo niitä koreja. Mistä se koriaine se oli? Mitä se oli? Mäntypuusta oli ne päreet tehtiin. Päreet. Joo. Ja sellainen harvasyinen mäntypuu, että se halkesi helposti. Ja sitten Visälläkin oli niin, Vuostanraossa oli liossa ne puut monta vuorokautta, että se oli mahdollisimman pehmeä ja sitten se lohkesi hyvin. Että kun vähän puukon kanssa aloitti, niin sitten voi vetää tästä vaan näin. Että se taittui myös sitten erilaiseen mutkaan. Ja sitten oli nämä Pohja- ja Etelä-Reimari, niissä oli isommat korit ja Länsi- ja Itä-Reimarissa oli vähän pienemmät, kun niissä oli 2 koria. Mutta Länsi-Reimarissa oli korit niin kuin ylös ja alaspäin ja Itä-Reimarissa ne oli vastakkain. Ja Pohjois-Reimarissa on kori ylöspäin ja Etelä-Reimari alaspäin. Ja siihen aikaan sääntö oli erilainen kuin tänä päivänä. Reimari jäi aina siis laivan ilmansuunnan puolelle. Nyt se on päinvastoin. Ihan päinvastoin. Kyllä. Mä sanoin, että joskus on vaikea. Mä oon oppinut sen vanhan stylin, niin joskus se menee vähän se, kuinka sitä nyt lukkaa. Ja vielä näistä, siis nämähän on ollut taitavia nämä kuorsaluotsit. Erittäin harvoin on mitään, Karilla ei ole sattunut.
Siellä olet kirjoittanut, mä en muista kuka se oli se mies. Se väylähän ei mennyt vielä tästä Uolioiselle silloin alkuun, se kiersi tuolta Kattilasaarteen ja näiden, mitkä ne nyt on, Peritaksaaren ja siitä salmesta. Se oli hyvin matala, mutta siinä oli sen verran vettä, että siinä vanhoilla Kaljaisilla pääsi. Siinä on 4 metrin väylä, niin kuin tämä Kuosalon väyläkin on. Niin, luultavasti on niin, että sitä tapausta lukuun ottamatta ja siinä Kuosalon luotsi vielä sanoi, että hän ajoi niin kuin reimarit oli laitettu. Ja sitten kun ne tuli Haminaisen laivan kanssa, niin ne rupesi katsoa kartasta sitten. Ja tämä Kuosalon luotsi sanoi tällä Haminan luotsivaimelle, että kuule, hei, sä oot pannut reimarit väärään paikkaan. Sen takia laiva meni kivelle. Joo. Toinen tapaus on sellainen, kun Hasun Väinö, Haminan luotsi, sieltä silloin sodan jälkeen heti, niin puutavaralastit vietiin tätä sotaväylää pitkin Ulkotammion kautta Lavasaareen ja sieltä sitten minne menikään. Niin sitähän ei tietysti kukaan minkäännäköistä hiiskausta eikä epäiltykään, että olisi niin kuin tahallaan tehty. Mutta nyt jälkeenpäin niin yksi ryssalaiva, joka oli lastattu ihan siis piripintalla, kun puutavara oli kuivaa ja köykästi, se sai korkea täkkilästi. Ja oli kova etelätuuli, niin Hasun Väinö ajoi tämän Räätiön leton sen pohjareimarin väärältä puolelta, tai jo täältä vasemmalta puolelta ja meni kivikolle laiva ja ryssi tuli kiire, että pitää saada laiva irti ja ne mätti kaikki se täkkilasti mereen ja täältä itsekin jokainen korjasi tavaraa niin kuin kerkeä. Meidän Tammyön talon pahvikaton alus on tehty karikat sekä ne laudat, niin niistä lautoista. Joo. Ja tullit kävi katsomassa jokaisen rannan kuinka paljon on tavaraa ja merkkasivat papereihin ja sitten ne lähtiessä ja sanoi, että jos ei kukaan tullut vuoden ja 1 vuorokauden sisällä näitä hakemaan, noutamaan, niin virkamies, niin ne on teidän. Eikä yhtään lautaa haettu kukaan. Joo. Kyllä. Ja toinen on tämä Arjatten tapaus, niin se on kyllä ihan selvä homma, että se ei tarkoituksella ajettiin enskeri matala. Siinä ei epäilystäkään. Tuohon täytyy sen verran sanoa, että kuulin ensimmäistä kertaa tämä Väinö Hasu sattuu olemaan vaimon vaari ja mies, joka on aikanaan vahvasti vaikuttanut, että tuo talo tuolla itäpäässä on pystyssä, kun hän hankki siihen päreiden päälle pellit. Mutta aika venkä juttu, jos on, mä uskon tuon tarinaa ihan täysin tuosta, en epäile yhtään. Hän oli hyvin samallinen mies. Joo, Riista täytyy korjata, että Väinö Hasu ei ollut Ruotsin Arjatessa. Ei, siitä on ollut kysymys. Vaan siinä toisessa. Joo. Arjaten luotsina oli Viktor Forsman. Just, lovisalainen kaveri. Joo. Ja siinä on, kun sitä meriselitystä kun lukee, niin kun ne lähti Lovisesta Böystöstä tulla tänne itäpäin, niin sitten kippari sanoi Luotsille, että nyt hän on ensimmäistä kertaa näin lausunut, että hän on ihan uunoimelle, että hän ei tiedä näistä asioista tämän taivaallista, että sä saat hoitaa nyt tämän laivan perille. Ja siinä on sekin juttu vielä, että sitten kun ne tuli tähän Haapasaaren väylän kohdalle, siihen kääntöön, niin siitä olisi voinut, kun siinä on 7,3 metrin väylä, sitten merikari pohjoisen puolella. Sitten olisi Arjatten uinut hyvin, kun se kävi 5 metriä 9 senttiä syvässä, että siellä on ollut pelivara vaikka kuinka. Ja sitten siitä suoraan Tammion väylällä, mutta ne tarkoituksella ajoi katosi Lahakarin kautta. Veltperkari kääntyi sinne vasemmalle. Ja sitten kun Vahakari tuli valkoiseksi, sitten käännettiin vielä vasemmalle ja jatkettiin sitä samaa. Se oli ihan suora, kun kartasta katsoi, se oli ihan suora enskeri matala. Että kyllä Ryssän merimiehet oli kyllä elokuhölmöjä. Ei osaa lukea karttaa. Siinä meriselityksessä on vielä sillä lailla, että
koska sitä ilta pimeni ja niin edelleen, oli siis joulupäivä, yö. Että oli tarkoitus yöpyä Kuorsalon lähistöllä. Joo. Niin mikä Pönä sun mielestä, mitä se on tarkoittanut Kuorsalon, mihin ne on silloin olisivat tulleet? No kato, mikä on se alue? Se on kans ihan siis niin kuin, alun perin suunniteltu niin. kaikki. Se lähti sen verran myöhään Helsinki, katsot, että tulee pimeä, kun se tulee tänne Kuorsaloon. Ja ankkuripaikka on Suurharvajan selällä. Suurharvajan selkä, niin, se on se. Missä se meni kivelle, tai maalta mataliko siellä on ankkuripaikka lähelläkään. Joo. Markku. Niin, tuli vaan mielenkiintoinen juttu, kun mun ruotukaveri ja opiskelukaveri myöhemmin sai semmoinen Salovaara Jussi, olympiapurjehtijakin se oli. Se asuu siinä lähellä Westendissä ja tavataan silloin tällöin ja nyt se oli perustanut museon. Ja kutsu sinne käymään nyt tässä pari kuukautta sitten. Se oli 5-5 Roomassa muistaakseni. Joo. Joo, ja yllättäen kävi ilmi, kun sen kotitalon kellarissa siellä Westendissä oli tämmöinen museo, ihan henkilökohtainen. Niin siinä oli Ariadne yhtenä aiheena. Ja se perustui sitten siihen, että se oli isänsä kanssa, kun se Ariadne lähtikö romutettavassa vai miten Helsingissä, niin siellä oli semmoinen tilaisuus, että oli ilmoitettu, että sieltä saa hakea sitä tavaraa vapaasti. Ja se oli isänsä kanssa mennyt ja hoitanut se jotenkin niin, että pääsi ensimmäisenä keräämään sitä. Ja silloin oli tämmöistä tavaraa siellä museossa ja mä sanoin, että tämä vähän liittyy tähän meidän saareen täällä. Ja mulla on aineistoa, että mä tuon sulle vähän lisää aineistoa. Mä vein sun suttus ja tää muutakin sinne, että tämmönen Ariadne-museo on. Ne oli saarilaisille hyvin antoisia, ne molemmat Karjala ja asuvainen laiva, niin se hommas puutavaraa ja Ariadne hommas paperia. Hirviät määrät oli ihmisiä kuulee paperi. Mäkäläneessä on saattaa olla vieläkin Mäkäläneessä on niin väärässä paperirulli. Ja Justerin kanssa veettiin, kato, sopikan levyisiä vessapaperirullissakin, joku 10-15 senttiä. Ja se oli se pienempi paperirulla malli siinä lastina. Niin sit oli suht helppo käsitellä. Ja moottorin kanssa hinattiin, katsoin naru kiinni vaan ja moottorin kanssa hinattiin rantaa ja sitten pyöritettiin. Ja kun se on tiukka kato, niin sitten pikkusen pintaa meni, niin ehkä joku tollainen 2-3 senttiä meni märkää, mutta sitten oli ihan läpikuivaa kaikki. Vaikka ne seilas vuorokauden, kun kato etelä tuuli, niin se varttu, mitä lähemmäksi tulee rantaan, niin lyhyt matka hinata. Siis tännehän pitäisi viikon päästä olla ne aparitaiteen näyttelyyn saa näitä. Vähän vessapaperia. Niin. Ja tähän talviseen Ruotsien hommaan, niin se ei liittynyt Kuorsalon asemaan, että isä oli sitten Haminan asemalla. Haapasaaressa oli niinku luotsitoiminta Sulanveen ajan. Niin muistan vaan kun loppiaispyhänä isä pääsi sit sieltä kun jääty meri, niin rajavartioston helikopterille tuli maihin. Ja sitten kuitenkin niin se vahtivuorot pyöri siellä luotsiasemalla läpi talven, et ei siellä lukittu ovi, että nyt lepo. Ja sitten maaliskuun alussa, minä olen ollut mukaan, Pentti puhui siitä mäntyjen laittamisesta, mutta meillä oli niitä pajuja piti kerätä, niitä Reimar koriin varten. Joo, niistä ne vanteet tuli niistä pajuista. Joo. Että oltiin kakarat mukana siinä ja kerrostalon kylpyammeeseen ja ikuiset jäljet, kun niitä piti liottaa siellä, niin se ei lähtenyt missään. Se varmaankin sataman saasteet oli. Eli sitten jollain kalastajalangalla niin ainakin jotkut niin narulla kytkettiin kiinni, sidottiin kiinni. Ja sitten myöhemmin vissiin ihan nauhoittiin. Ja maalattiin tietenkin sitten ne ja jossain punarulla tai niin maalilla. Joo, että minä ymmärsin, että osa niin näin aina tehdä itsenäisesti omaa tahtiinsa sovitut määrät. Ja sitten aika pian kun oli niin kaikki liikkuvat jättiin keväällä pois, niin sitten alkoi se Reimarin. Ja sitten niillä oli ne aluevesilupaksi, se on kun sai rajavyöhykelupa, että ne piti luotsien, ei ollut väylänhuoltoa erikseen, vaan luotsit huolehtii, että ne jänikset näkyy ja linjat on niin kuin oikealla kohdalla, että useamman kesän sitten isä otti meidän lapset mukaan ja Ruuhi oli peräsparkalle, että käytiin
maalaamassa ne jänikset kuntoon. Mites ne on aika isoja kiviä, varmaan kuin 150 kiloa, ehkä enemmänkin, mikä on siellä Reimarin päässä. Suurin piirtein tämän kokoisia kiviä ne oli. Niin oliko täällä mitään konekäyttöistä poraa vai pistikö se lekalla ja jokainen meisselillä takaa? pora oli toisessa päässä ja leka toisessa. Ja toisessa meni vaan leikatolkuun tuli reikään. Joo, just joo. Ja se on 10-15 senttiä vähintään. Suurin piirtein niin. Ja nehän sitten niinku valettiin, niillä ei ollut välttämättä kiilaputteja, vaan ne joku on niinku valettu, näkee niinku se betonivalua siinä päällä. Kyllä. Vielä. No sitten joka luotsiasemalla oli niin sanottu Reimarin vene, jossa oli puomi, millä ne nostettiin sitten ja sieltä se ankkurikivi niin partaan yli. Joo. Ja sitten laskettiin Reimari siihen ja katsottiin, että ja toi linja, jäniksen linja ja toi ja ristissä niin siihen niin. Just tarkka homma varmaan ja vaati niinku aika tyyntä keliä. Joo, ei siinä tuulla tullut mitään siitä hommasta keväällä kauan, mutta keväällähän on kauan ilmat. Niin. Se oli joka keväinen talkoo sitä. Se oli sitä, kyllä. Lokimuni tuli tuliaisena kotiin, tehdään lettuja. No vielä luotsauksesta Pitkäniemen asemasta sen verran, että sinnehän tehtiin myöskin tiet. Et ensin Ristniemen oli oma tie, okei, se lopetti toimintansa, sitten tuli Pitkäniemi, sinne vedettiin myös, tai raivattiin tie, ja tuli sitten sen salmen virran yli silta. Joo, kyllä. Eikö nämä tullut aika myöhään, eikö joskus 45 vielä ei ollenkaan, vaan ehkä juuri näinä työttömyystöinäkin tehtiin. Muistatko Markku semmoista? Ei tule mieleen sitä ajankohtaa milloin. Mulla on mielikuva, että kun näitä kesiä oli sen sodan jälkeen, niin että en saa päähäni sitä. Joo. Kyllä se Salmen silta tehtiin kyllä mun mielestä, että siitä pääsi, silloin kun se avattiin, niin siitä pääsi kulkemaan. Ja nyt Kaarika, niin teidän isä menisi hän kävellen aina sinne luotsiasemalle? Kävellen tai sitten omalla veneellä. Joo, just joo. Pellellä oli sellainen pieni vene, sen kanssa oli helppo liikkua. 6-17 jalkainen avalainen vene, 3,5 hevosluvulle Wikström. Joo. Tai itse asiassa mä muistan, se oli varmaan 50-luvulta, juuri me oltiin siellä Salmessa kävelemässä, niin sitten Pelleellä tuli vastaan siinä niin kuin maitopullo kädessä tai eväät oli mukana. Joo. Siis maitopullo oli se aika merkittävä osa niistä eväistä juuri. Pitkäniemihän oli siinä mielessä jo moderni luotsiasema. Siellä oli oikein kunnon siis keittiö. Joo. Siellä se lounaan puolen nurkkaus, niin siinä on keittiöosasto. Ja luotsivanhin on keittiöstä sinne maalle seuraava huone. Ja sitten on itse vahtitupa on siinä niin kuin se keittiöstä tänne itäpäin ja sitten on se iso tupa siellä koillisen kulmassa on makuuhuone. Siellä oli monta tuplapunkkaa. Mutta olis niillä sellaiset luotsivaatteet päällä? Virkapuku. Niin oli. Oliko ne virkapuku päällä? Kyllä kaikki ne laivaan meni. Ei, kyllä oli siviilivaatteet siellä asemalla, joo, kyllä. Sitten kun tuli kenen vuoro sattui olemaan, niin sitten piti pistää virkapuku päällä. Mulla on sellainen mielikuva, että mä oon nähnyt niitä luotsia tuolla kävelevän niin kuin sillä lailla kotia. On ne tietysti saattanut, jos ne on tullut jostain niin kuin Väinö tai jonkun kyydissä, niin mantereelta tänne, niin sitten on kävellyt tietysti luotsipuku päällä. Joo, olen nähnyt. Menikö se sillä lailla siis tämä luotsin pyytäminen, että sanotaan niin kuin Lotorin kohdalla laiva pysähtyi, sitten se veti tämän viestinlippun G:n, se on sen punakeltaisen, sinne saavinkiin. Ja mitäs sitten Kuorsalon asema, vedettiinkö sitten merenkulkuhallituksen lippu ylös? Joo, kyllä. Ja tämä yleensä niin, kun ne sai tietää, että laiva lähtee joko Marinilta tai Klamilasta tai Hamilasta tai Orraputista,
niin ne veti jo valmiiksi sen salkun, että on huomattu, ollaan tietoisia, että olette tulossa. Just, joo. Ja se Luotsin vaihto tapahtui siinä Volgamatalan kohdalla suoraan Luotsiasemalta sinne Tammiolle. Joo. Mites ne oli sitten siellä Santiossakin, kun tuo meidän Sylva ja Sirkka on mennyt sinne? Joo, no Santio rakennettiin, siitä tuli tällainen lepokoti Luotseen. Se kun valmistui, niin yhtään laivaa ei mennyt eikä tullut. Joo. Ja siellä oli yksi mies aina kerrallaan Santiossa. Perheensä kanssa. Ei ollut mitään perheitä. Vielä ainakin monta kertaa. Meidän äiti kertoi just Santiosta, että siellä oli Pekka Tiilikainen haastattelemassa niitä. Jo silloin kun Sylva ja meidän äiti oli siellä Aton kanssa, niin oli Pekka Tiilikainen ja silloin semmoinen korihan, tai semmoinen niin kuin Afrikassa sellainen, että he sai kokeilla sitä. Se on hienoa. Mä en muista, että se olisi kertonut. Äiti kertoi. On kertonut. Se oli, mutta ei se ihan turha rakennus ollut, siinä oli merivartioasema. Merivartioasema oli alakerrassa ja luotsitupa oli siinä kakkoskerroksessa. Ja eikö se ole ollut merivartioasemana sen jälkeenkin? Oli, kyllä. Niin kauan kuin se merivartioasema toimintaa oli, joo. Mä olen siellä odottanut vuorokauden kerran, oltiin porukan kanssa menossa ja sitä Luotsia ei Venäjältä tullut. Siis Saimaan kanavalle, kun olit menossa vai? Niin, me jouduttiin palaa takaisin. Se oli ja meidän isä, kun oli Santiovuoro, niin minä vei hänet Santiolle sitten, kun tulla viikko täyteen, sitten me tullaan hakemassa takaisin omalla veneen. Onko luotsausaiheesta vielä, tuleeko mieleen jotain? Voidaan mennä siihen merenkulkupuoleen mieleen näihin isoihin laivoihin. No ehkä lopuksi semmoinen kevennyksenomainen juttu, että kun sä kerroit mitä siellä Luotsiasemalla oli, niin mä 64 mä olin valmistunut ja tulin tänne Oulun nurkilla, oli yli uuden vuoden ja sitten siinä ihmeteltiin Pellen kanssa, mitä mä tekisin ja sanoin, että kuule mene sinne, siellä on nyt jää tulossa ja hylkeet tulee tonne Pitkäleniemelle, että mene sinne asemalle ja siinä portaan alla on ovi sinne sisään, avaa se ei ollut lukkoa eikä mitään. Mä menin ja avasin ja sitten siinä oikealla, siinä on kivääri, ota se ja panokset on siellä ylhäällä. Mä otin ne ja kyttäsin siellä 2 päivää, mutta ei hylkeä ylettä näkyy. Eero kanssa lähetti yhdessä tonne Muurahaiseen. Kettua ammuttiin, mutta ei saatu. Ehkä se kivääri ei enää ole siellä. Pelle oli viimeisistä Luotsista kaikissa ahkeri hylkeenpyytäjä. Se oli siellä ulkosontorin melkein alavarinsa vahtimassa hylettä. Sai monta hylettä siellä. Joo. Joo, tuossa se oli kiva juttu Kymen Sanomissa se Vuosalosta, jossa just kerrottiin tätä, että tämä luotsaus- ja merenkulkutoiminta, se on ollut niin se kaikkein keskeisin täällä. Toki kalastus on ollut ja hylkeenpyyntö. Mutta täällä siis 1800-luvun aikana oli enimmillään noin 10 kaljaa ja 2 tervahöyryä. Mutta näistä laivoista vähän keskustella vielä tai jutella. Ja niitä oli aika monessa talossa tämmöisiä. Ja se oli aika tuottavaa hommaa siis se laivojen toiminta. Että siellä muuten siitä kirjoituksesta sen verran, että kun siinä oli mainita, että Kuorsalossa ei ole koskaan kalastettu. Niin sehän ei pidä ollenkaan paikkaa. Aina on kalastettu. Pisti silmään, se oli huono otsikko. Siis aina on kalastettu, mutta se on se päällä. Joo, siis kaikki kalasti, Luotseja myöten kalastivat. Niin, mutta siinä oli kaupallinen niin kuin myynti. Ja olihan täällä päätoimissa. Mutta oliko sitten niin, että... Eikö naapuri Vittorikin ollut? Kalle ja Lauri. Niin mä takeruin tähän kanssa ja sanotaan, että siis viimeinen... No siinä Vittori oli laiva. Viimeinen kuorsalainen kalastaja on Tolpi Unto. Niin. Ja sitten on Kallesetä ja Lauri Eno. Ne elätti perheensä Enosta ja Kallesetä niin kalastuksella ja metsätöitä tekevät talvet. Niillä oli hevonen aina
yhteinen hevonen ja sen kanssa vetivät kaikki kuorron puut rantaan, mitä sinne kunnekin talvena tehtiin. Ja jos ei ollut hevosta, niin sitten teki suoraan metsätöitä. Niin, no, tästä tuli vaan mieleen just sama lausunto ja ajattelin, että siinä tietysti tarkoitettiin ammattikalastusta ja semmoisen talossa asuvana, niin totesin kanssa. Mutta täällä Arvilomin kirjassa, sukukirjassa todetaan, että kun Arvilomit oli luotseja ja enimmäkseen ja sen takia näissä muilla aloilla ei niitä ollut. Ja nehän olisi loppujen lopuksi Kristian, Adolf, Jeremias, kaikki 3 luotseja ja niiden jälkeläistä sitten enää Pellervo ja toi Eero. Pellervo ei ollut enää niiden jälkeen, mutta Aaron oli ainoa luotsi, siis Kristianin, Jeremia ja Adolfin jälkeläisistä. Joo. Suora perillinen. Ainoa oli Aaron Oska. Joo. No mä yritin Kalle sitä joskus haastatella, mutta täällä ei vanhoista kovin paljon puhuttu. Esimerkiksi ainakaan politiikasta. Ja mulla on tässä vuodet 1918 yksi juttu, sitten on purjehduksesta, luotsauksesta, tullilaitoksesta ja kalastuksesta ja sotaväki ja sitten on vielä tuolla yksi loppujuttu, kun palataan siihen. Niin, tässä kävi ilmi se, että se Saaro Arvilommi oli näitä veneihmisiä ja Kalle ja Laurikin jossain määrin, niillä oli laivat, mutta ei se Kalle sitä mulle tästä puhunut mitään. Joo, mutta Kalle Setälä ja Laurianoskalla oli Ilmi ja Lotte-nimiset kaljaiset. Kyllä. Joo, ja siis siinä ne melkein... Etupäässä seilasivat Santsarit jatkaa Helsinkiin. Joo. Mutta sitten kävi varmaan niin, että sodan jälkeen ne siirtyi ammattikalastajiksi. Ennen sotia. Joo, ennen sotia. Lennoskohan kokeili vähän aikaa Tullus-Kotkas, mutta se sanoi, että tämä ei ole hänen hommaa. Hän ei lähde naapurin viinapullo ottaa pois. Ja mulla on valokuvat Kallesta siellä Haminan torilla myymässä, että ne todella oli ammattikalastajia. Niiden mukana pääsin mukaan esimerkiksi kevätkesällä siian pyyntiin tuonne rajavesille. Niin. Tässä se Kallestakin oli ollut silloin niin kuin merimiehenä siellä, niin kansimiehenä noilla laivoilla, mutta ei koskaan sitten näiden 2 laivan jälkeen ne ei jatkunut se jostain syystä. Se oli joskus 30-luvun puolella, kun ne myi sen Ilmi. Se oli Korjussaskalta ostettu laiva. Joo. Ja tässä oli vaan semmoinen juttu, kun ne oli laivalla tuolla Kronstadtissa 1917 ja sitten myrskyauheito tepposi ja kun laiva irtosi satamasta ja tarttui reiden vahvuiseen kaapeliin. Tilanne kuitenkin selvisi ja kaapeli jäi vahingoittumattomaksi. Laiva oli vienyt Kotkasta paperituotteita Pietariin. Laiva jäi jäihin ja miehistö tuli Hinajalla Inoon ja sieltä junalla Haminaan. Aaro ja pari muuta jäi vielä Kronstadtiin ja tulivat myöhemmin. Hinajan ahteri oli täynnä ruhoja Inon rannikkopatterin muona täydennykseksi. Juna oli ollut täynnä, myös vaatehyllyllä maattiin, kun enimmäkseen venäläisiä Kouvolaan saakka. Tämmöinen se pieni kokemus. Tämä on aika jännä juttu, se on ilmeisesti vuoden 17 lopulla. Joo, mä sitä mietin kanssa, että ei tämä sen kapinan aikaa ole. Muutama kuukausi eteenpäin, niin toinen ei olisi ollut enää mahdollista. Ei, joo. Tämmöinen ja mä voin antaa sulle tämän kopioon, mutta tässä on myös tämmöinen pieni tämmöinen loppu hymyilyn aihe, että aiheena on viinan salakuljetus. Tynnyrit haudattiin maan kruuppeihin. Näitä kuoppia on vieläkin nähtävissä hautuumaan takana. Ja siellä hautuumaan yläpuolella, niin mä muistan jo kävelyssä siellä on semmosia tämmöisiä kuoppia, jotka on ilmeisesti näitä jäännöksiä ollut silloin, että
se viinan salakuljetus liittyy vaan tähän purjehdukseen. Mä annan tän sulle. Tuosta laivuritoiminnasta, niin varmaan tiedätte, niin oli monta kertaa tämmöisiä laivayhtiöitä, että niinku aika harvoin yksi omisti sen, vaan se oli vähintään 2 ja joku 4, jopa enemmänkin. Se oli just se, että sen hankkiminen oli aika kallista, se oli todella kallista. Ja jos se laiva sitten haaksiriikkoutui, niin meni kaikki ja eipä, tulevaisuus oli aika huono sen jälkeen. Mutta kun se jakautui useammalle, niin taas pääsi sitten niin jaloilleen. Ja sanotaan näin, että tuollaisen kun laivan oli teettänyt, niin jos 2 vuotta niin purjetti sillä, kuljetti tavaraa ees taas ja ei tullut mitään haaksirikkoja, niin siinä aikana se suurin piirtein niin maksoi itsensä. Et se oli 2 vuodessa niin maksettu ja kuljettu ja sen jälkeen kaikki oli niin pelkkää voittoa vaan. Ja näiden ikä, totta kai se vaihteli, mutta sanotaan, että puhut 200-luvulla, niin se oli aika lyhyt, se oli koko 5-7 vuotta vaan. Ja sitten jo sen jälkeen ne piti niinku lankuttaa uudelleen, niin kuin nämä kaaret ja muut pysyivät, mutta kylkilaudotukset piti uusia. Et oli vain terva oli kyllästysaineena ja niin edelleen. Mutta sitten myöhemmin 1900-luvulla, niin sitten jo niin ne oli yli 10 vuotta, 10-12-15 peräti. Niin tämä on viittaus tämä sukukirjas, kun siinä todetaan, että Onni Arvilommilla, se Kalle veljellä, oli kanssa. Ja se joutui rahoitusvaikeuksiin, mutta ei tarkemmin määritellä minkälaisiin. Ja Onnihan ei sitten, Onni kalasti kanssa jonkun verran, mutta ei ollut siinä mielessä ammattikalastaja kuin Kalle ja Mauri. Vielä laivuritoiminnasta, Päivi, onko isä kertonut sinulle Aleksanterin korjuksen useampi, joo, oli näitä kaljaseja vissiin. Ja laivuritoimintaa ja hiekan kuljetusta ja halkojen kuljetusta ja muuta. En sillä tavalla yksityiskohtaisesti, mutta tiedän, että näitä oli useampi. Ja kyllä mä muistaakseni kävin läpi joskus se Jaakko Korjuksen kirjankin. Se oli vain niin kuin naisen perspektiivistä semmoista numeerista tietoa. Ja, et siinä mielessä, mutta kyllä se kiinnostavaa oli toki, mutta sitten siinä oli hirveän paljon semmoisia nimiä, joita ei ollenkaan, niin kuin, että ei tiedä, että Aleksanteri on ollut kimpassa sellaisten nimien kanssa, jotka ei mulle sanonut mitään. Sen tiedän, että yhden laivan nimi oli Sirkka ja sisarhan oli Sirkka. Ja sitten semmoinen, kun tuosta Vintistä löytyvistä asioista tuli puhetta, niin Korjuksella on semmoinen vintti, josta voi niin kuin kaivaa sieltä sahanpuruista ja sieltä löytyi sellainen iso pohjapiirros. Se ei ollut pinkopahvia, mutta pahvia, semmoista kellertävää pahvia ja siinä oli lyijykynällä ohuelti nämä laivan pohjapiirrokset. Et mä en tiedä, oliko niin tämä semmoinen, että hän olisi sitten niin kuin itse omistanut tämän vai oliko tämä kilpalaiva, mutta se, mä meinasin ottaa sen mukaan, mutta se on tauluna siellä meidän verannalla ja se on lähes yhtä iso kuin Kuoselotaulu kartta tuossa, en viittynyt karttaa mitään läpi sitä sitten, mutta tervetuloa katsomaan, jos tämmöinen vanha pohjapiirustus. Joo, siis Saskaan oli kimpassa Taavilommin kanssa ja sitten hän oli myös Työtsaaren miesten kanssa ja muidenkin kanssa. Joo, mutta jotenkin musta siinä oli semmosia, siinä oli aika monta niitä laivoja. Oli, niitä oli ainakin puolikymmentä niitä on ollut. Joo, kyllä, ja Sirkasta ennen kuin vaan puhuttiin. Mutta kun mä oon nyt äänessä, niin mä voin tuohon Luotsipaan, en enää niin sen enempää palaa, mutta semmoinen loppukantti, että siis Saskan isä, vanha Aleksanteri oli kanssa tosiaan luotsi. Kyllä. Ja sitten hänelle tuli luotsin vuoro sitten, kun oli semmoinen englantilainen vähän ylimielinen kapteeni tulossa laivansa kanssa. Ja laivassa oli hieno uusi barometer. Maija on varmaan kertonut tämän jutun sulle. Vanha Aleksanteri sanoi, että nyt ei voi lähteä, tulee myrsky, kun koira teki pesää ja sika söi heiniä. Ja sinne se jänkäs sitten ja
siinä sitten vanha Aleksanteri joutui antaa periksi ja he sitten lähti, kun barometer sanoi, että ei tule myrskyä. Ja totta kai se myrsky sitten tuli, kun sika söi heiniä ja koiraa. Siinä kävi sillä tavalla, mä ymmärsin, että hän sai tällä, se oli niin paha myrsky, että hän todella vilustui, vanha Aleksanteri sai keuhkokuume, hän on jo vanha. Ja hän ilmeisesti menehtyi siihen, että hänen hautansa on siinä Korvisten haudan edessä semmoinen ruostunut risti, että jos käytiin muustakaan tämä juttu sitten, englantilainen barometer tappaa. ei nyt ihan näin, mutta se tekniikka kehittyi ja tämä kapteeni oli niin ylpeä siitä uudesta laitteesta. Mutta kyllä kansalla varmaan näitä juttuja, tai siis oli merkkejä, mistä ne luki. En tiedä, itse medisiinarina nimenomaan varoitetaan lukemasta tämmöisiä merkkejä. Vanhemmiten niin kuin, oppi sitä, että kyllä niin kuin ihmistä itseään kannattaa kuunnella, ainakin iäkästä ihmistä. Että on paljon semmoista viisautta, mikä ei voi perustua mihinkään tutkimukseen, vaan on semmoista ihan muutupohjasta. Tuo just, että esimerkiksi niin Korjussaska ja Lommintaali osti siis Santsaaresta puolet Santsaarta ja Vanstuoliniemi, että se hiekkakuljetus oli erittäin tuottavaa. Joo. Mutta tuottavaa oli myöskin halkojen kuljetus. Että niin kuin silloin, siis ennen Venäjän vallankumousta, niin Pietariin vietiin halkoja, että se oli vielä tuottavampaa. Että sinne meni halkoja valtavia määriä. Samoin Tallinnaan vietiin halkoja isoja määriä. Se on ihan totta. Mun isoisä, Tammion isoisällä on Kaljasi Haapasarjan miehen kanssa yhteinen, tai se oli kuunari, kolmas kuunari, kun me ensimmäisen halkolastin Pietariin, niin niitä oli 3 miestä siinä laivassa. No, ne meni illan suussa, tulivat sisään ja kävivät nukkumaan. Niillä oli kova kansiolasti, siis halkoja ja ruuma täyteen. Ja nyt kun aamulla heräsi ylös, niin toinen puoli täkkilastista oli kärrätty, minne oli kärrättykään. Nyt pappa oli mennyt Netlarin puheille ja sanoi, että hei, toinen puoli kansiolasti on yön aikana varastettu. Ei he ole puuttunut millään lailla teidän halkoihin. Ja no ei siitä tullut sen valmiimpaa, mutta sitten kun meiltä tuli toisen reisun tekivät, niin ne väki punavärin, katsoi joka pinun yli viirun, punaisen viirun. Ja menivät myöhään. Se oli sisään oikein myöhään, että oli vähän pimeä, jotta ei ryssät nähnyt sitä pinon pintaa ihan tarkkaan. Sitten kun ne kävi nukkumaan ihan tarkoituksella ja antoivat varastaa, niin sitten kun ne aamulla herättiin ylös, niin hän meni saman äijän luokse, Netlarin luokse, että tulisi kattoo nyt, että nyt sä et enää voi sanoa, että et ole varastanut. Ja sanoi, että sen koommin ryssä ei puuttunut halkoihin. Joo. Mutta sanoi, että niin paljon sai te painaa töitä Sulavenäjällä mun kerkes. Pietari meni niin paljon kaikennäköistä tavaraa, mitä määrää. Se vaikutti sillä lailla myös, että puita kaadettiin aika lailla. Totta kai niitä myytiin tukeiksi, mutta myös polttopuuksi. Joo. Sinne aika paljon meni, niin siellähän pääsi aina sit jonon ohi, koska meidän pappa sanoi, että kun on natsaijuun, niin sitten pääsi sieltä. Sai nopeammin palvelua tyljennyksen laivaa. Niin joo, se oli vanha traditio toimia. Joo, natsaijuun. Niin. Joo, kyllä. Se toimi silloin ja toimii nykyään. Joo, neuvostojärjestelmä paljon sitä ennen oli toimii. Kaljasesta vielä sen verran, kun sä sanoit, että niitä jouduttiin noin 7 vuoden päästä lankuttaa uudestaan niin kuin pitikin. Sitä ennen tehtiin tiivistys niin sanotusti. Ja se tapahtui muurahaispesällä. Laiva kallistettiin, niin pantiin perä ja keula kovat kiinni ja sitten pestiin mastoon sinne ylös ja sitten vedettiin se Kallelaan. Ja niin Kallelaan kun saatiin ja sitten kun niin se ensimmäinen 2 laidan rako, niin sinne niin syötettiin muurahaispäätä veden kautta, vesipinnan kautta. Joo. Ja sitten seuraava laskettiin vähän laivaa niin kuin kohdalleen päin. Seuraava 2 laidan rako. Ja muurahaispäässä siinä vesipintaan ja siitä tyrkittiin sinne laidan rakoon. Ja sitten kato, kun muurahaispäässä oli pirun kuivaa, niin kun se kastui, niin se tiivisti sen partaan väliin.
Onpa erikoinen, en ole koskaan kuullut tuosta. Risto, sä varmaan tiedät, mihin aikaan kiviä kuskattiin pois täältä saaresta. Louhittiin kiviä ja ajanjakso se on ollut. Sitä tapahtui kyllä paljon ja sitä tässä on paljon kyseltykin, että koska se homma on alkanut ja ihan tarkkaan ei oikein tiedetä sitä, mutta kyllä se liittyy nimenomaan siis tähän Pietarin kaupungin rakentamiseen ja syntyyn. Mutta mä luulen, että joskus 1770-luvulla vasta niin laajamittaisesti täältä on ruvettu kiviä kuljettamaan. Niin kauan sitten. Joo, 1770-luvulla. Ja kaikki tuntee Pitkänkotkan louhokset, samoin täällä Lompkan kalliot ynnä muut. Ja moni on ehkä käynyt Pitkänkotkan pohjoiskärjessä on Pajaluota. Onko se teidän maita, kenen maita? Se on meidän maita, meidän yhteisiä maita. Joo, niin nyt voidaan jo sanoa tästä nimestä Pajaluoto. Eli siellä on ollut paja, jossa näitä poranteriä on terotettu, kun on tehty tätä louhintatyötä. Ja jos menette Pajaluottoon, niin saatte semmoisen käsityksen, että ikään kuin eilen olisi ne hommat loppunut siellä. Siellä on aivan niin kuin tällaiset niin kuin kiilotetut, siis kiilot lyöty valmiiksi näihin halkeamiin. Että odottaisi vain niin muutama kovaa iskua, niin poksattaa silti sieltä kalliota. Se on nähtävyys, se on hieno paikka kyllä. Et se mitä kysyt Risto, niin luultavasti siis 70-luvulla. Ja se on vaatinut aikamoista erityisosaamista, ei kuka tahansa pysty kalliota noin vaan louhimaan. Niin sanotaan, että siellä on niin venäläisiä linnoitusinsinöörejä, linnoitusupseereita johtamassa tätä hommaa. Ja totta kai se tieto siirtyi sitten sieltä varmaan näille saarelaisille. Ja mä luulen, että siparit on ollut juuri aikamoisia tekijöitä tässä kivenhakkauksessa. Sipaaja. Niin, joo, ainakin tämä sukututkija. Se on Yrjö Sipäärylainen. Niin se puhui, että... Hän päätteli, että se tulisi juuri tästä. Kyllä. Ilmo Sipääry, joo. Hyvin joo. Tästä tuli vielä tästä merenkulusta mieleen semmoinen niin kuin pitemmälle menevä ajatus, että jos et ollut luotsi taikka vanhoja näitä saaripaattien käyttäjiä ja lähtenyt täältä, niin sä oot meren kanssa tekemisissä ollut. Kun lukee näitä sukukirjoja, niin siellä kaupunkeihin siirtyvät on tullipalveluksessa, satamapalveluksessa muuten. Siis näin eri varsinaisia merenkävijöitä, Alpoja, Pena ja muitakin varmaan. Eli tämän saaren niin kuin, siirtymä on ollut merenkulkuun liittyvä. Kyllä joo. Ja just se kiviaine sitten, niin Pietariin niitä vietiin siis katukiveksi ja talon rakennusaineeksi. Kyllä se on ollut ihan... Ja tukkirullien päällä se siirrettiin sieltä länsirannikolta tänne Pitkänkotkan itäpuolelle. Siinä oli varjolastat ja siinä oli isot parkat proovut sitten odottamassa. Ja siis ensin niin kuin poikkisuuntaiset tukit, pyöreät tukit ja sitten niin saaren poikkisuuntaiset ja sitten pituussuuntaiset, minkä päällä ne kivet sitten rullattiin sinne pohjoisen puolen rantaan ja siellä sitten parkkoon sisään. Elikkä niin tietenkin kesällä ne. Joo, kesällä. Niin, tehtiinkö tätä hommaa sitten niin kuin talvella? Oliko talvi millään lailla edullisempi siirtää sinne ranta-alueelle? Siis talven lumi saattaa haitata. Niin, se on niin pehmeitä, ettei se sitten... Että sillä tavalla sieltä lännen puolen rannalta siirrettiin ne kivilohkareet niin sinne roomuihin yli sen Pitkänkotkan saaren. Siellä on vieläkin, kun menee kävelee sinne länsirannalle, niin siellä on tuollainen hakattu sinne tauluun monta metriä pitkään. Vielä tästä laivuritoiminnasta mä totesin, että se oli hyvin tuottavaa. Mä kattelin, siis vanhat lehdet on digitoitu tuonne internettiin ja niitä artikkeleita 1900-luvun alusta ei myös voi lukea. Niin siellä on tämmöisiä taksotuslistoja, eli siis veroluetteloita
siis kunnallisverotuksessa siis puhuttiin niin taksotuksesta, eli veroäyrien määrät, että ne, joilla on laivoja täällä, niin ne on yleensä näissä veroäyrilistauksissa ihan kärkipäässä. Ja ne on niin ihan selkeästi niin omassa luokassaan, että se on hyvin niin tuottavaa ja rahakasta hommaa. Kun oli nyt Aleksander Korjuksessa puhetta äsken, niin ja Lomin Taavi oli toinen ja Korjuksen Joos ja Aleksanterin väli, niin oli kolmas. Nyt oli 3 heijää omissa yhden laivan. Ja kun he pystyvät ostamaan Manstuolista ja Santsaaresta sellaisia maapalstoja, niin kyllä se raha on täytynyt olla. Ei se talokaan ihan pieni ole. Korjuksen talo, se 7 ikkunaa yleensä. Ja oikeastaan siis loppuvaiheessa niin hehän myivät sitä hiekkaa vaan ja toiset seilas. Just joo. Niin kun Kallaset ja Enoskoki, niin ne seilas Santsaaresta Helsinki hiekka. Meidän äiti kertoi, että sekin oli kärjäämässä kottikärjien kanssa, missä oli laatikko päällä. Niin, ja katso, kun se länsiranta on aika matala pitkään sinne länteenpäin ja Santsaareen. Piti olla monta pukkia kuulua ja lankkuu sinne välillä. Yhtä lankkuusikkiä kuulla, kun hiekkakuormaa siitä kärjäät laivaan, niin siinä pitää olla käsivarrisen puhtia. On sulla hirveätä hommaa. Ester Nieminen kertoi kerran sellaisen jutun, että Korjussaska ja Taavi oli myynyt Helsinkiin tai Porvooseen tämmöisen ison laivan ja sitten tuli junalla Haminaan ja Korjussaska oli käynyt aika kuumana, kun rahat oli täällä taskussa. Eikä ole kukaan ryöstä häntä, on rahat täällä. En mä kyllä koskaan ajatellut heidän elämänsä mitenkään ylenpalttista. Joo, seteleillä kovasti ne on sieltäkin kaikkia. Loppuun kaiken, kun miettii, että lapsia oli paljon, niin eihän sitä tilaakaan sitten. Tosiaan, Joosellahan ei ollut sitten, se yksi oma lapsi, kun menehtyi hänelläkin. Me aina käytiin tuolla hautumaalla katsomassa sitä hautaa lapsena, kun meitä niin suretti, kun hän oli menehtynyt ihan syntyessään sitten. Sitten oli tämä ottolapsi, mutta sitten Taavilla oli sitä pienempi. Me leikin paljon siis Kirsin ja Jenni Vanhalainen ja Jenni Kirsin kanssa. Meillä oli kaikki leikkejä, mutta kun ne aina kertoo, että heillä on 100 pikkuterkkuja. Siis ei nyt ihan 100, mutta on varmaan 50 sitten, kun rupesi miettimään. Kun kaikki oli paljon lapsia. Oivalla oli ja Launolla oli. Mutta vielä näistä kuosolalaisten kaljaisista, puunareista ynnä muusta, niin niitä oli kaiketi vain 30-luvulla, että tuskin enää sit sodan jälkeen Vekanlahdella kukaan muistaa, että ei ollut. Läpi talven ankkuroituna. Saarilaisten kaljas ei ollut, mutta yksi seiskärimiehen kaljas oli tässä. Ja hän siis halkoja. Joo. Mutta ei se ollut kuin korkeintaan 2 kesänä. Joo. Kyllähän niitä kulki tosta, niin kuin lapsena näki niitä. Mitä? Kyllähän niitä kulki tosta ohi niitä kaljaisia ja jahtia. Ne piti erottaa sitten, kumpi on jahti ja kumpi on kalja. Jahti oli etupäässä 1-mastoinen. Kaljaisi oli 2-mastoinen. Joo. Toinen oli isopuri ja mesanipuri siellä takana ja 3 fokkaa. Oli ajopuri ja lyyveri ja staakipuri. Sitten tuossa on meidän rannassa tai Niemelän rannassa niin semmoisia erikoisia kiviä, että siihen on niinku puotettu joku tommonen lasti. Niitä ei ole missään muualla. Että ne on siihen ajautunut. Niitä on vaan siis kivilaji on se. Kivilaji. No näet, sulla on mukana. Onko sulla mukana niitä? On kiviä taskussa. On kiviä taskussa. Onko se niinku jotain paarlasteja sitten? Joo. Ne on tuolla niinku painona sitten, käyttänyt noita ja tyhjätänyt sen vielä rantaan. Joo. Erikoisia kiviä, niitä mä lapsena Onpa hiutuli. On ne niitä englanninrannikon kiviä. Se pitkän potkan missä sitä rapakivigraniittia, sehän on siis niistä voimakka hurjan niin kuin
lujaa. Aikanaan kerätään pitäjän saaren puolelta. Mistä päin? Varmaan niin. Haminasta Pitäjänsaaren saaren puolelta. No ne halutaan sitten. Siinä, sanotaan missä Purhon liikki on, niin siinä rannassa jossain. Niin siellä on jalka. Hei, se ulkomaat löytyy joku varmaan jää. Tulisiko jollekin vielä jotain mieleen? Ruotsista sen verran, että viimeinen Ruotsi oli Alpo. Hänet haudattiin 2004. Hän on siellä vuosilahautausmaassa. Mä tuli vaan näistä mieleen, että mä löysin tuolta Ravikivosta Tenglunpoessa semmoisen punaisen kanssa ja sitten selvitin sitä ja niin kävi ilmi, että näitä painokiviä. Niin, painokiviä se oli. Nyt mä tein videolla siitä koruun sitten. Painolasti koruun. Paljon minä tarvitsin 2 ämpärillistä. Joo, ei tosta hautausmaasta tuli sellainen juttu, kun oli se hautausmaalla, oli se hautuumaalla, oli se seurakunnan tilaisuus silloin kesäkuussa. Niin mulle tuli sitten sellainen seurakunnan ihminen puhumaan, en tiedä mikä hänen nimensä on, mutta hän sanoi, että heiltä puuttuu seurakunnalta tieto näistä urnahautauksista. Onko sulle sanonut siitä? On tullut ja mä ajattelin kesäjuhlassa julistaa. Joo, nimenomaan sanoo siitä, että hän tuli sanoa, että kun heille on kyllä sanottu tieto, että vainaja viedään ehkä Kuorsaloon ja urnaus, mutta sitten heillä ei ole siellä kirkon kirjoissa ei ole sitä päivämäärää ja vahvistusta, että onko tuotu tänne, että se pitäisi aina olla. Joo, koska tää tietää, Haminan seurakunta pitää kirjaa näistä, että vaikka olisi niin kuin Helsingissä kuollut ja siellä siunattu, niin se ei jää Helsinkiin se kirjaus, vaan se tulee tänne. Joo, eli pitäisi aina ilmoittaa, että silloin kun vie, niin sen päivämäärän, että milloin on ilmoittu. Joo, mä ajattelin tuossa kesäjuhlassa. Hyvä, että hän sanoi, että tuli mun kanssa juttelee siitä. Joo, ne laittoi mulle siitä. Hyvä, me siitä pitää ilmoittaa kaikille. Joo. Ja toi nyt, kun tuossa oli näitä kiviä, niin mun lapsuus, tai mun vanhemmat, isovanhemmat on tuolta Simosta Perämeren rannikolta. Ja ollaan perheenä siirrytty ennen mun syntymää tänne seudulle. Ja nyt mä olen sitten kaikkien sattumuksien jälkeen tänne Kuorsaloon juurtunut. Ja mun lapsuuteen kuuluu vähän erilaiset kivet, koska siellä Perämeren rannikolla niin mun sukulaisilla oli jähtejä. Ja he kuljetti sitten Englantiin puutavaraa. Ja sitten sieltä tuli sitä Eastbournein, Brightonin, Hastingsin, sieltä alueelta sitä semmoista kiveä parlastina sinne Niittenrantaan. Niitten rannassa on niinku vähän erinäköiset kivet, mutta vähän samantyyppistä kuitenkin, et ei kotimaista kiveä. Meilläkin siellä erilaisia kiveä. Joo, niin, mutta hyvin niinku se sama juttu, että siellä on jähtien kanssa. Tuli mieleen. Tuli punainen. Joo. Mutta on vähän värikkää, niin vähän erimallisia. Joo, no. Joo, nyt kun tässä näin, niin kiitos. Lopetellaan varmaan. Yeah.
Mä olen täällä kurkittanut paljon. Kauan.